niin, eli kävi silleen, että tähän on ilmestynytkin tämä SE-versio tästä Enderaalista, niin tämän jälkeen kun aloitin pelin, joten nyt tässä on SE-versio alla, eli 64-bittinen vähän parempi muistinhallinta, enemmän mahtuu siis muistia, tavaraa muistia, muistiin tosiaan, ja se todennäköisesti parantaa tämän toimivuutta. Muuten pitäisi olla samanlainen, vielä kehityksen alla, eli niin kuin siinä mielessä, niin ei mitään ihmeellistä. Pitäisi kohtuullisen varma toiminnan olla, mutta ei tiedetä. Täytyy tallentaa usein. Mutta että joo, tää on muutama päivä sitten tosiaan ilmestynyt ja niin mä voinkin itse asiassa nukkua täällä. Varmaan. Omistaja ei enää tarvi sitä. Niin. Joo, tän saa kans Steamista. Ei tarvinnut asennella modeja. Vähän mun täytyy konfikkeja rustata, että sain sen toimimaan ikkunassa. Mut noin muuten niin kun ollaan aika niin kun hyvässä kuosissa tän kanssa. Eli se huuhaa juttu, mikä piti tarkistaa, niin se on jossain tuossa sen laivan raadon ja supermetsästäjä. Joo, se on tosiaan tuossa jossain tällä kartalla tämän Riverwoodin tuon laivan välissä. Tohon suuntaan kiertää. Lisää raunioituneita tavoin. Tuommoinen mukaan. Polttava miekka. Vähän ehkä hätävarjolla liiottelua kokeilla sitä susia, vähän hidas. Mä en ylipäätään tykkää Skyrimissä niin näistä kahden käden aseista. Liian kömpelöitä mun makuun. Tuolla. Mä mietin, että mikä mulla havaitsee. Mutta joo, siis tässä yrittää välttää potioneiden käyttöä, kun se lisää sitä kuumutta. Mikä on ihan oikeesti varmasti niin todella hyvä keksintä.
mennään taas vanhalla. Kettu meni taloon. Kräftäys tutoriaalipaikka. Suolaa, kiitos. Okei. Okay. Aha, sinun lapsen raato. Jaha. Ja että eläimet on tullut oudoiksi. Yllättävän lähellä tuota kaivoa oli. Aha. A golden chalice, a grass-colored stone. Bring me back this. So I shan't be alone. Bring my heart back to me. Aha. Aha, nyt mä tiedän mistä ne löytyykin. Powder Desert. No jostain ihan hirveen kaukaa. Toivomuskaivo. Kaivo, joka esitti siis toivomuksen. Eli me hetkinen, tossa näkyisi tommonen ikoni tutkassa, mikä on niinku tommonen kivipaasi. Noni, siinähän se on. Mites se olikaan? Keskiyöllä piti niinku olla tossa noin ja... Aha. Ja sitten pistää se kallo pään päälle. Kahan me voidaan mennä vaikka tutkimaan jotain karseeta luolastoa. Eli näin välttämättä on hirveen iso. Uskomme. Jaha. Ja
se on vatyyri taas. Eiku trolli. Okei, se meni lapsellisen helposti. Craftaamisesta en ole vielä päässyt siihen sen makuun tässä näin, mutta eiköhän sekin aika tuu. Voisin muuten sanoa, että kyllähän tää nyt jopa toimii niin kuin ruudun päivitys on parempi. Aha, kuollut. Nahkakenkiä kannattaa ottaa mukaan, ne painaa vähän ja niistä saa rahaa. No, tässä on kyllä, täällä on kyllä käynyt huono säkä tällä kaverilla. Se siinä on. Ei oo, täällä on lisää. Tosi meillä on valo päällä, niin me ei teknisesti ottaen olla. Jaha, jos se on tos. Vesi sen äiti. Kyrimissä konsolikomandoilta selviää. Jos tulee oikeesti hätätilanne. Syöttää vaan konsoliin komennon. On näitä nää, mitä heitetään sitten, kun ollaan puolikuolleena. Ihan työkaluista kiinni siis. Ai tässä olisi ollut, joo, siinä olisi ollut öljyä, mä olisin voinut polttaa sen.
tynnyreitä. Palamalyhtyjä tynnyreitä. Niin. Ja selkeä sitten, että mitä kannattaisi tehdä. Dagger of Despair. Mä löysin taas setti-itemi. Tää alkaa ihan hyvää settiä olla. Siis minkähän loitsun mä saan? Niin ne on näitä todennäköisesti. Täytyy olla vihamielinen se kohde, että sitten tota noin. Okei, tuo vaatii teräsmiakka niin kuin ihan taitojakin sitten. Siis varmaan ne voi craftata sitten. Home.
sitten oli niinku... Ampui selkään. Joo. Tuli niin yllättäen, niin... Järsiä vaikka. Okei, nyt on lisää. Nyt meni ihan kohtuullisen hyvin. Ensinnäkin näköjään ottanut osumaan tuossa noin. Aa, mulla on liikaa tavara. Ennen iltaa. Jaha, sieltä tuli kokonainen lauma sitten päälle. Niin, että joo, tossa oli niitten entinen lounas, että... Joku raunio ilmeisesti edessä. Tyhjää säkkiä. Tosta voisi tulla päivällinen. Huono ampumaa, niin kuin olen. Tästä pitäisi vaan hiipiä yksinkertaisesti lähemmäs. Se oli ihan tuurilaukaus kyllä. Vesiputous. Nämä on näitä interrealisaalisia sukeltavia jäniksiä.
vaan niitä tähän juuri ne nyt olikaan taas, niin tarviin sitten. Mä en semmonen fiilis, että mut kannattais niitä ambrosia potioneita yksinkertaisesti säästää vaan sillai niinku loppupeliä varten, että ei nyt ole ihan niinku sillai helposti parannettavissa tää magia kuuma. Kuesteja tekemättä. Jespari pitäisi tavata siellä. Ei siellä ole. Näyttää ihan väijyttävältä. Mä oon niin pihi, pelaan niin pihisti, että me mielellään ikään tästä taikilla. Paremmin. Mm-hmm.
Ja ilmeisesti niillä on ollut jonkinlainen uravalinta tai tää jonkinlainen niinku maantiedostu startuppi. Tuon mä näin ton veriläiskeen niinku aika kaukaa. Mutta aika iso hyviä näin. Oho, tämä on. Tää antaa aika pitkään tota. Söin yhden, löysin toisen maasta. Siitä mä tykkään, että täällä on kohtuullisen hyvä vapaus. Että ei ole, on yritetty vähän pakottaa tiettyjä reittejä pelaajaa menemään, mutta sitten taas ei ole niin törkeetä kuitenkaan pakotusta, että olisi näkymättömiä muureja ja muuta tällaista mukavaa. Tää on jonkinlaista vanhat rauniot tässä. Aika hyvin mua järsi. Minä tässä sieniä voisi joskus syödäkin, eikä pelkästään keräillä. Tykkään, että mä pystyn niin kun tutkimalla kasvattamaan mun tota hallintaa. En kyllä tiedä, mikä toi on. Näyttää tosi jännältä nämä paikat.
mahdollisuuksia päästä yli. Tekoälyllä on vähän vaikeuksia välillä navigoida näitä jyrkkiä rinteitä. Ihan yks tuli järsi. Pesä jossain lähellä. Tää on aika eeppiseltä kyllä. Taas. Hyndryutin niinkun äänen. Saattaa olla jossain. Tuo mäen päällä saattoi olla. Mä sanoisin, että staminaa, koska mulla on aina välillä on ongelmia sen kanssa. Se ei meinaa riittää. Okei, tää on tämmönen tunkio. Hatchetti oli liikaa. Pitäis ihan varmasti palata takaisinpäin ja käydä tyhjentämässä noin taskut Riverbillessä. Kyllä sinne pääsis.
Okei, nyt löytyy toi avain. Kummitus jätti meille avaimen. I am sure, Nero, that's the problem. Otherwise, I wouldn't say all this, would I? What should we do? Nothing. I beg your pardon? I said nothing. Whatever Madame Fellowall's reasons were, it's her and this Meldor who have to answer to Malphas in the end, not us. Okay. But... Pentas, if this Meldor doesn't have a problem sleeping with his brother's wife, then only the Black Guardian knows what he's willing to do to make sure no one ever finds out. Siinä tappelussa, niin... Okei, eli nää... teki jonkun likasia hommia. Tuon mä katoin. Täällä on kyllä eri auto. Today, when I prepared the catch, I don't know, it just came to me. So you want us to name our child after an idea you had while disemboweling fish? You make it sound so bad. Do I? Look, if you don't like it, we will find another one. It's still a while, after all. Pentas, I'm just mocking you. I like the name. I really do. Okei, tässä voi pystyä polttamaan piippuakin. Selvä. Hell, this is madness! Do you even listen to yourself? What, do you think I enjoy this? Please, Pentas, don't make this any harder than it already is. Your chances are best if you cooperate. Chances?
In the best case, I will spend the rest of my life in jail. Whoever told you this rubbish is a bloody liar, dammit. And now you... And now, I will count to three. If you haven't dropped that knife by then, jail will be the least of your worries. Oh, will it now? Because you'll kill me, right? Are you so blind, Jael? This guy, he's not from the guard. He's a damn sellsword. One. My sir, I think there's no need to... Two. Bad idea. Okei, pakko tuli tappoi sen, mutta oliko tää... Onko se oli tykkäs työstään vai oliko se, että... palkattu niinku... hiljentämään toi, jos se... tiesi jotain, mitä ei oo saanut tietää. Useampaa. Okei, mutta täytyy vaan, mulla voi olla yksi taika sormus näköjään kerrallaan. Mustissaan, eli... tätä on suuntaan. Pistän varmaan varustusta tässä vaiheessa. Se oli niinku... ymmärtää sitä.
Okei. Ahaa, siis rupes imemään mun staminaa toi tonase sen takia siitä tuli. Okei, se on jotain salaisuutta niinku siinä. On suojeltu. Ehkä salakuljetusta tai jotain muuta. Sissy, fucking watch what you're saying. Aww, is my little coal man pal threatening me? What are you gonna do, huh? Throw herbs at me till I say sorry? Oh, just shut the fuck up, will you? Crocker wants the next batch delivered by the next month's turn. And we don't even have a fucking barrel yet. So quit the chatter and start working. Stupid wench. Tarvitsen magiaa nyt tän tilanteen ratkaisuun. He was my friend! I'll gut you for this! Okei. Se oli oikeesti niin. Tätä kannata kantaa mukana. Fiirimme. Tätä on ihan hyvää tavaraa olla. Jos haluais kevyempänä mennä, niin kannattais tota Leather Armoria käyttää. Kenen tekee jotain huumeita teille?
Okei, eli sinä pystyy... ...käyttämään monenlaiseen. Ambrosia erikseen. Laitetaan olla itse asiassa muita reseptejä alkemiaan. Oli. Okei. Ilmeisesti. Niin joo, kun tässä pysty ryhtymään. Lykantroopiksi. Okei, tosta pääsee johonkin. Tuotantolaitos täällä ollut tehnyt. Mitä? Ai niin, niin joo, tos noista, ne on maagisia kasveja, niin niistä tulee, niin... Niitä ei mitenkään terveellinen paikka mulla. No, tiedetään ainakin sen tyypin nimi. Eli noi huumekauppiaat tosiaan ne vaivantoja meille ihmistivät. Sitä mä en kukaan huomannut aikaisemmin tuota haistuolia. Mm-hmm. Palattu rikospaikalla. Hello. So, did you find anything? Ai niin, tää oli tämä. Mä en tajunnut tota nimeä. What? This is ridiculous. Who do you think you are? What? Oh, sod it. I never wanted anyone to get hurt. You have to believe me. The whole thing, it got out of hand. No niin, varmasti. No, that... I didn't know he was an assassin. Mitä ihmettä? She never loved him. You know, the only reason they stayed companions was her path abidingness, and thus a divorce would have shamed him before the villagers. She started it, not I.
I mean, yes, I gave in to it, and yes, I love her, damn it. But, oh, by Malthus, what did I get myself into? Yes, we always met on the beach at night, shortly before dawn. That fisherman, he must have gotten up earlier that day and he saw us. I mean, he tried to act as if he didn't, but he did, I'm sure of it. Yes, yes, that's what I told Matilda too. But she was so afraid, you know, that her entire life would be shattered to pieces and that she would never be granted the eternal paths. Yes, yes, he probably would have. At least Matilda, she could do anything and he would forgive her because he idolizes her. Hmm. He was always like that, you know. He always thought the best way to win a woman would be to put her on a pedestal in the stars, worship her down on earth. Uh-huh. And he never realized that this was exactly the reason why the girls never so much as glanced at him, and why Matilda eventually went looking for a real man. No, I mean, yes, I hired that sellsword, but he was only supposed to intimidate him, maybe make him move somewhere else, not kill him, for heck's sake. Please, my Dane, you have to believe me. This sickness Matilda has, these voices, they are Malthus's punishment for what we both did to that poor man. She will never wake up again. I can feel it. And if you tell Dugar the truth about what happens now, you will accomplish nothing. Don't you see it? Nothing but break a man who has already been broken. What? No, you can't do that. Please, I'm horribly sorry, and I regret what I have done. What else do you want? Tässä on nyt kuollut niinku aika monta ihmistä ton takia. No, forgive me, but I cannot do that. I will... What the? Huh? No, no, help me, I... Right. Joo, tää onkin vähän hankalaa selittää työnantajalla. A fever. It is gone. Okay. The fever is gone. She's still weak, but it's gone. Just like that. What happened? What did you find in that fisherman's house? And where is Melkor? What? By Malthus, I see. I suppose I should thank you, shouldn't I? At least now I know the truth. I don't know. What Matilda and Meldor have done, hiring that assassin, it's horrible, beyond redemption. But still, she lives. And Malthus, forgive me my selfishness, I'm glad she does. I am so glad. I need to think about this, but right now, I can't. In my scribery, there's a small casket on the table. Here's the key for it. Whatever is in there, it should compensate you for your efforts. Now, please, leave me. Joo. Aika hyvät palkkiot. Second